hetkellä me sitten voidaan lausua Krishnan nimi. Koska jos me lausutaan Krishnan nimi meidän kuollessamme, me mennään Krishnan planeetalle. Niin se tarkoittaa, että me ollaan tehty tämä virhe, vähän niin kuin kuningas Daksha teki suuren virheen, hän kääntyi Herra Shivaa vastaan. Niin me ollaan tehty tämä virhe kääntymällä Krishnaa vastaan ja kääntymällä poispäin, kääntymällä katsomme pois Krishnasta. Niin sitten tämä Hare Krishna mantran toistaminen, kuten Srila Prabhupada sanoi, tarkoittaa, että olkaa hyvät, tai olkaa ystävälliset ja hyväksykää minut. Niin sitten kun me ollaan lähdössä täältä, niin sitten kun me joudutaan luopumaan kaikesta muusta, niin ehkä siinä vaiheessa me ollaan sitten opittu tämä meidän läksy ja me vihdoin nöyrytään Krishnan edessä ja sitten sanotaan, että ystävällisesti hyväksy minut taas takaisin palvelukseen. Ja sen jälkeen me luonnollisesti palataan takaisin henkiseen maailmaan, jos Krishna niin haluaa. Koska jos Krishna haluaa, niin sitten hän voi antaa meille paikan tässä aineellisessa maailmassa, että me jatketaan Krishnan palvelemista täällä. Mutta se on tietenkin korkea taso, että joku haluaa jäädä tähän aineelliseen maailmaan jatkamaan Krishnan palvelemista. Koska tämäkin voi helposti olla sellainen tunteellinen asia, että me sanotaan, että mä haluan vaan palvella sua elämä toisensa jälkeen. Kerran Bhurijan Prabhu hän oli Hongkongissa, Srila Prabhupada oli myös Hongkongissa, ja sitten Prabhupada piti tämän luennon, missä hän puhui tästä samasta asiasta, että Bhakta tekee mitä Krishna haluaa. Ja sitten Bhurijan Prabhu meni sen luennon jälkeen Prabhupadalle ja sanoi, että Srila Prabhupada, että mä haluan elämä toisensa jälkeen jäädä tänne aineelliseen maailmaan saarnaamaan Krishna-tietoisuutta. Niin hän oli silloin aika uusi Bhakta, jotain muutama 5 tai 10 vuotta. Kysyi häneltä, haluaako hän ei, kun Bhurijan sanoi sen luennon jälkeen. Prabhupada, minä haluan jäädä tänne palvelemaan sinua elämän jälkeen saarnaamaan. Hän oli ollut 5 tai korkeintaan 10 vuotta Bhaktana. Mutta sitten Prabhupada sanoi, että älä pakota sun henkistä opettajaa syntymään uudestaan tähän maailmaan ja taas pelastamaan sua. Koska jos me synnytään uudestaan tähän maailmaan, niin todennäköisesti syy ei ole se, että me haluttiin jäädä tänne palvelemaan, vaan että me haluttiin jäädä tänne nauttimaan tänne maailmaan. Sitten henkinen opettaja joutuu taas tulemaan ja pelastamaan meidät, nostamaan meidät ylösestäkin katuojasta, niin kuin Bhakti Vidyapurna Swami aina sanoi. Me ei voida puhua mistään kauhean esoteerista asiasta, meidät on vasta nostettu katuojasta ylös. Parasta vaan koittaa saada nämä meidän perusteet hallintaan. Hare Krishna. Kello on aika paljon.